Sister Sisters, I Don't Feel Like Dancing soi Yle X aamussa ja tätä on odotettu. Kello on 9.20 ja Tarja Turunen on saapunut paikalle. Terve. Terve. Saitko unta viime yönä, kun tänään on Henkäys ikuisuudesta -levysi julkistamispäivä? Kyllä tuli uni ja maistui oikein hyvin saunan jälkeen. Mulla oli eilen konsertti tuolla Tapiolla-salissa, UNICEF-konsertti ja varpaita pakotti siihen malliin, että oli pakko mennä saunaan ja nostaa seinälle ja sen jälkeen potslojalleen sänkyyn ja kyllä uni maistui. Eli sä et ilmeisesti koe huonoa unta silloin, vaikka on tulossa kiireinen ja ehkä vähän jännittäväkin päivä. En ehkä konserttia edeltävänä yönä niin nukuttaa vähän heikommin, mutta ei tällä. Eli konsertti jännittää sua enemmän kuin levyn julkaisu. Eikö ole hassua? On, koska kun katsoo sun konserttikalenteria joulukuussa, niin sulle tulee aika paljon semmoisia huonoja unia. Huonoja öitä. Elää viiti. Just oli vähän aikaa sitten lehdessä, että 1 miljoona suomalaista kärsii univaikeuksista ja just tää levottomat jalat on yksi. Sä sanoit, että jalkoja pakotti. Joo, minulla on ihan järkyttävän levottomat jalat. Se on aina hirmuinen vispaus ennen kuin tulee uni. Mutta sitä se on, että valitettavasti vieruskaverikin kärsii siitä varmasti. Pari potkua yössä. Niin, ja sanoi sille vieruskaverille, että ottaa jonkun semmoisen, millä voi hakata kantapäin. Kaukosäädin tai joku, se helpottaa. Jutellaan Turusen Tarjan kanssa kohta lisää. Manboy, Please Stop Crying soi Yle X aamussa. Kello on 25:09 ja Tarja Turunen on meillä kylässä. Oot just julkaissut uuden albumin ja tässä laulat ainakin 4 kielellä. Hetkinen. 4. Latinaa ja englantia ja suomea ja espanjaa. Joo. Saksa. Joo. Eli 5. Joo. Kuinka tää onnistui? No en tiedä. Siinä te Kuuntelepa itse. Niin, kuuntelepa. No saksan kieli on aika karskeen kuulosta kyllä, mutta espanja ehkä jo sujuu huomattavasti paremmin. Ja no, suomen kielihän mulla on tunnetusti erittäin huono. Että tällä hetkelläkin todella kärsin siitä, että suomen kieli on yllättävän paljon huonontunut viime vuosina. Sitä tulee niin vähän käytetty. Mutta se ei kuitenkaan sulla ole vielä niin huonoa, että suomalaiset laulujen kuuntelijat ajattelisivat, että kylläpä se nyt lausuu huonosti suomeen. Ei, ja kyllä Esa Nieminen, tuottaja, joka oli mun mukana tässä projektissa, niin hän kyllä korjaili sitä mun suomen kieltä hyvin ahkeraa, että siitä on tosi kiitollinen kyllä. Mistä Esa erityisesti antoi palautetta? Mulla on kuulemma ruotsinkieliset ällät. Ruotsalaiset ällät. Se tulee se ällä jotenkin silleen. Pehmeästi. Liian pehmeästi, niin. Pitäisi olla leveämpi ällä. Eli sulta on tulossa jossain vaiheessa siis myös ruotsiksi. Jaha. Jaa, no siihen me ehkä uskaltaisi lähteä. Aika hirveä heikko ruotsi. Tuossa kun on Espanjaa ja Saksaa muun muassa, niin kuinka paljon levyä markkinoidaan niihin maihin, että kuinka paljon esimerkiksi espanjankieliset tulee kuulemaan näitä kappaleita? Nyt kun sanoit espanjankieliset, kyllä Buenos Airesissa, että levyhän julkaistaan ainoastaan Suomessa ja Argentiinassa. Että tietty fanit varmasti löytää tämän levyn. Kaikki keinot on sallittuja, että löytävät varmasti muuallakin maailmalla, mutta ihan päätarkoitus oli julkaista ensinnäkin Suomessa, että ihan kiitoksena suomalaisille monien vuoden kannustuksesta. Se oli se mun niin kuin päällinen idea. Ja sitten tämä, että koti on myös Buenos Airesissa, niin. Onhan se hyvin erilainen traditio. Eihän siellä tällainen joulunen traditio, jouluisia albumeita, tuskin siellä edes on. Että ne albumit, mitä sinne ihmiset pääsee kuuntelemaan, ne on paljon Amerikasta. Ne albumit, että se on sitä enemmän sitä Jingle Bells-osastoa, tiedätkö, sellaista kulkuset, että tämä on hyvin hiljainen joululevy, tämä mun joululevy, ja se on varmasti aika uutta. Miten nämä markkinointistrategiat eroavat sit Suomesta? Siellä, no tietty, mä oon tehnyt siellä oikeastaan tämän niin sanotun promootion tälle levylle, että ennen lähtöön, että viime viikon perjantaina lensi Suomeen ja ennen sitä tein tämän, että singlen julkaisupäivänä niin pidin 25. päivä viime kuuta, niin pidin nimmarisession sinne faneille, että siellä oli aika mukavan kokoinen jono. Muutama kortteli, jos enemmän, niin oli ihmisiä jonossa ja sitten oli oikein mukava. Mutta sulla onnistuu jo haastattelun antaminen esimerkiksi espanjaksi. Joo, se on vähän karskia ja kyllä se jännittää kovasti, mutta kova työhän siinä
ollut tehtävä sen eteen, mutta kyllä minä jo yhden olen tehnyt, mutta ainoastaan yhden. Miten kun oot Argentiinassa paljon viettänyt aikaa, niin ootko tutustunut jo tangon taikaan? Joo, kyllä turistinakin sinne. Tietysti bändin kanssa sitä mentiin jo ensimmäisenä, että totta kai jo. Paikalliset eihän nyt nuoret tangosta puhu, että se on enemmän sitä niin kuin tosissaan keski-iän ihmisten musiikkia ja sitten, että vanhemmat ihmiset haluaa siitä paljon keskustella. Ja on ollut mielenkiintoisia keskusteluja, on kyllä heidän kanssa käynyt, että onhan se ihan erilaista tänä päivänä elämä Buenos Airesissa, mitä se aikaisemmin on ollut. Että sitä on tanssittu tangoa kaduilla ja laulettu, mutta kyllä mä oon muutaman tangosuun päässyt katsomaan ja onhan se mielenkiintoista, se on upeata kyllä. Onko ne uteliaita susta, että minkälaista on suomitango? On ja heille se on ihan uusi juttu, että he eivät ole tietoisia siitä, että Suomessa on niin tärkeä tango, että meille on niin tärkeä tangomusiikki ylipäätänsä, että siitä on ollut mulle ihan ilo kertoa, että meillä on sellainen rytmi, joka toistuu ja että onhan siinä paljon eroja suomalaisessa tangossa ja argentiinalaisessa. Miten siitä kulttuurista, mitä suomalaisena oot oppinut argentiinalaisesta, eteläamerikkalaisesta kulttuurista? Ehkä avoimuutta, tiedätkö, että sellaista, no kotona mulla on argentiinalainen mies, joka ensikättelyssä nostaa kissan pöydälle silloin, kun tapahtuu. Että se on ollut sellainen asia kyllä, että niin hyvässä kuin pahassa. Että se on ollut hieno asia, että sit oppinut on tosi paljon avoimemmaksi ja puhumaan asioista, että ei ole asia, mistä ei pystyisi puhumaan. Niin suuttuuko argentiinalainen mies tulisemmin kuin suomalaiset? Jaaha, no mun mies on kyllä aika lupsakka. Ja että sitten onhan meillä ystäviä siellä toki, niin. Mutta emme ole nähnyt kyllä heidän suutahtavaa, että siellä käydään niin kuin nopeasti tapahtuu kaikki, että mielentila vaihtuu nopeasti. Että jos se on niin kuin hetki ja se on ohi se paha olo, että sitä ei niin kuin kaivella eikä murjoteta eikä mökötetä viikkokausia. No sehän on ainakin hyvä puoli suomalaisia, että täällähän välillä semmoinen kyräilykulttuuri saattaa joskus elää. Se on totta. Se on tietysti haastavaa, kun puhuit, että oot sieltä oppinut avoimuutta, mutta sitten oot täällä koko ajan valtavassa julkisessa pyörityksessä, että miten niiden kahden asian kanssa sitten luovii. Sepä se hyvä pointti sinänsä, että sitä niin kuin elää niin kuin kahden tulen välillä, että se on ehkä se avoimuus siinä yksityiselämässä. Sitä me ehkä tarkoitankin, että mulla on aina, niinhän me on pitänyt tietyn limitin, että jos on yksityisyys muuten niin sanotusti aika asia, jota niin kuin haalii tänä päivänä paljon enemmän kuin mitä aikaisemmassa vaiheessa. Että siinä on ne omat juttusa, mitä pitää aina miettiä 2 kertaa. Onko sä joskus miettinyt ihan, että tähän minä vedän rajan? Niin joo, kyllä. Onhan ihmisellä jokaisella pitäisi olla tietty yksityisyys ja on asioita, mistä minä henkilökohtaisesti en halua puhua julkisuudessa. Sehän on ihan selvä. Mikä olisi semmoinen neuvo jollekin ihmiselle, joka on nuorena ihmisenä just tullut julkisuuteen, minkä voisit antaa tällä kokemuksella, mitä ei kannata ehkä tehdä? Raadolliset toimittajat odottaa verenhimoisesti raapimisia. Ei, no ehkä siinä on tietysti omana ittenä oleminen on äärettömän tärkeää, ettei yritä olla jotain muuta mitä on ja sitten taas ne oman elämän arvot, ne olisi hyvin tärkeä säilyttää. Ja myös muistaa se, että mikä minä olen ja mikä minä olin ennen tätä. Se on tosi tärkeää, että myös olisi tosi inhottavaa, jos mun ystävät tulisi sanomaan, että ne on muuttunut radikaalisti siitä ajoista, milloin he ovat mut tavanneet jo aikaisemmin, ennen kuin mitä mun elämässä tapahtui julkista. Että se olisi mulle kova tälli. Ja esimerkiksi se määrä, mitä sinusta on ollut kansikuvia kansainvälisissä maailman musiikkialan julkaisuissa, niin sehän on ihan valtava määrä. Niin mitkä on Tarja Turuselle ne keinot, että miten ikään kuin pidät pääs kylmänä, palautat itsesi arkeen ja maan pinnalle siitä pyörityksestä? Ehkä ne on ne ihmiset ja se oma elämän asenne, ihmiset ympärillä, mun perhe, mun ystävät, mun elämä. Ja se kova työ, että sen eteen on pitänyt tehdä ääretön työ, että se on, mitään ei ole tullut ilmaiseksi, tiedätkö? Että se on niin monta vuotta ja niin monta itkua ja kyyneltä ja sitä, että se on ollut tosissaan niin kuin sen ovia on pitänyt avata ja potkia ja niitä kiviä tieltä, että se on tehnyt sen työ on antanut ymmärtää, että se ei ole tullut ilmaiseksi ja sen takia se on taas, että kaikki mitä tapahtuu, mä otan sen ilolla vastaan ja se on vaan ymmärrettävä, siinä on elettävä siinä hetkessä.
kyllä se pitää jalat maassa. Kyllä me ollaan niinku laulajana, se ei ole itsestäänselvyys. Mikään ei ole itsestäänselvyys. Jokainen päivä on erilainen. No, sä elit vuosia tilanteessa, jossa te elit rankkaa kiertueelämää miesporukassa, ainoana naisena. Nyt mä oon pakko kysyä jotain tällaista neuvoa miehille, että Tarja Turunen kouluttaa. Mitä jos keikkabussiin... Kouluta mua. Ja ylipäänsäkin työporukassa, että mitä miehet vois huomioida vähän enemmän? Niin kuin esimerkiksi nyt bänditilanteessahan se on tietysti erityisrankkaa, työajat ja kaikki. Että jos keikkabussiin tulee nainen kylään tai jopa bändin jäseneksi, niin mikä on neuvo? Jaano, no minä henkilökohtaisesti en ole sellainen ihminen, että minun pitäisi pitää kukkaa kämmenellä, että siihen on vaan niin kuin kaipaat rosoisuutta. Niin, eikä se ole semmoista, että kyllähän huomio tietysti on ihana asia, että jos miehet antaa huomioon ja sanoo kauniita sanoja silloin tällöin, niitä ei tarvitse toitottaa joka päivä, mutta pikkuinen huomio silloin tällöin. Voi vitsi, kuule sillä elää vaikka viikon. Mutta semmoiset pienet huomionosoitukset ehkä. Se on se tärkeä. Ja sitten, että on aikaa. Että siinä, jos on rokkielämä tai kiertueelämä muutenkin hirveän rankkaa. Se on rankkaa, että nämä perhettä, kaipaat ystäviä, oot koko ajan pois kotoa. Niin se on semmoinen asia, että siinä kaikki niinku kärsii, mutta jollain tavalla kärsii, että se sit pitäisi kuitenkin olla voimaa tehdä töitä. Niin semmoinen yhteen, että olisi niinku aikaa jokaiselle. Että miehet on miehiä, naiset on naisia ja eihän siitä herranen aika. Niitä sovi samanlaiseksi yrittää saattaa. Ei, että jokainen meistä on erilainen, sehän on ihan selvä juttu. Ja koska me ollaan täällä Yle X aamussa jo Ilen toimesta avattu joulukausi, niin nyt voidaan soittaa Tarjan oma toivekappale tältä levyltä. Halusit, että soitetaan Happy New Year, miksi? Jaa, no ehkä sen takia, että siinä on tätä meikäläisen erittäin sujuvaa espanjan kielen lauluntaa. No ei, siinä on sekä englantia ja espanjaa. Se on semmoinen pirtsakka aamunen pirteä biisi. Tarja Turunen habla español. Siisi. Happy New Year, Abba espanjaksi Tarja Turusen sulosoinnuilla. Tämän levyn nimi on Henkäys ikuisuudesta. Mistä tällainen teema? No, tietty mulla on oma henkilökohtainen merkitys tälle nimelle ja se ehkä juontaa polkunsa sieltä jo siltä ensimmäiseltä sinkulta Yhden enkelin unelma. Että se on niinku sitä samaa teemaa ja kyllä mä uskon, että ihmiset kuultuaan tämän levyn, niin jokainen pystyy jonkun semmoisen oman merkityksen sille albumin tittelille saamaan. Onko sä oot jotenkin spirituaalinen ihminen kuitenkin? Joo, jollain määrin kyllä sitä aina niin kuin pyrkii miettimään, mitä omassa elämässään. Sitten niin kuin sillä tavalla pysähtyy, että päivittäinkin kiittämään, että kiitos taas tästä päivästä. Siitä on tullut ihan semmoinen tapa, niin sanotusti, vaikka sitä niin se vaan tulee tehtyä. Ja ei sitä sen suuremmin mieti. Mikä sä oot horoskoopilta? Leijona. No täällähän sanotaan, että osoita epäilijöille, että tiedät mitä teet ja hallitset tehtäväsi. Menestys ei tule ilmaiseksi, vaikka se tuntuukin houkuttelevammalta vaihtoehdolta. Kato nyt, eikös me just sanonut, että... Pitkää päivää, kyllä se sieltä. Niin. Millä tavalla Tarja Turunen nykyään huolehdit äänestäs? Käytkö laulutunneilla? Mulla on opettaja tuolla Buenos Airesissa, että just sieltä tulin ja kyllä aina siellä ollessa niin käyn viikoittain tunneilla, että se on oikein hyvää huoltoa. Miten se huolto sun tasoisella laulajalla toimii, koska mä tiedän, että jos mä menisin laulutunneille, niin siellä aloitettaisiin ihan alkeista, mutta kun sä jo osaat laulaa. Ja osaamistakin on monen tapaista ja tasoista osaamista. Että se on sellaista kontrollia ja siinähän mullahan on vielä äärettömän paljon oppimista. Et se on ihana asia kyllä, että se taas kannustaa tekemään töitä paljon. Ja oma ääni on semmoinen, siinä on aina asioita, mitä muokata ja oppimista on tosi paljon. En todellakaan pystyisi operaan vielä mennä laulamaan, jos joku tulisi ja nyt kysyisi. Että se on vielä liian aikainen juttu, että kyllä paljon on oppimista. Onko sulla tavoitteita operaan päin jossain vaiheessa? Tällä hetkellä on suunnitelmat ihan toisaalle, mutta kyllähän se olisi aivan ihana kokemus. Että toivottavasti joku päivä
eihän sitä sitten, jos me tässä rockia vetelen vielä muutaman vuoden, niin ja, jos on terveyttä ja ääntä ja hyvä mieli, niin mikä ettei. Onko oopperan suhteen mitään semmoisia uskottavuusasioita, että rock-opera-laulajakin tai oopperaksi rockia laulavakin voi jossain vaiheessa siirtyä? No miksi sitten ei sitten tehtäisi semmoista rock-operaa? Niin. Niin. Ja oopperakin varmaan kärsii siitä, että katsojakunta on ehkä iäkkäämpään kuin mitä se voisi olla. Joo, tällä hetkellä käydään keskusteluja just tästä asiasta onkin ja pitkäänkin. Sitten munkin apua on pyydetty ja on toivottavasti ollut jossain määrin apuna. Kyllähän se nyt on sen alan sanansaattaja niin kuin ollut tässä jo useita vuosia, että tavallaan tuodaan se ooppera niin kuin ihmisten ilmoille helpommin. Se on ollut ihan mielenkiintoista, että klassisissa konserteissa tulee paljon nuoria kuulemaan. Se on mulle hyvin tärkeä asia ja sitten taas organisaattoreille he ovat olleet ihan, että ei voi olla totta, että tämähän on aivan mielettömän hieno juttu, että sitä niin kuin tuntee olemaan semmoinen lähettiläs, tiedätkö, tällä alalla, että pystyy niin kuin saavuttamaan erilaisen kuulijakunnan. Sehän on ihan mielettömän hieno juttu. Tällä uudellakin joululevyllä laulat hyvin niin kuin monella eri tyylillä. Et toisaalta sellaista pop-laulua ja sitten tällaisia hyvin perinteisiä klassisia joululauluja, Aave Mariaa ja muuta. Ja kaikki tietää sun uran kulun, oot tehnyt hyvin monenlaista. Mutta mikä on viime kädessä se asia, mistä haluaisit, että sut muistetaan? Jos kuvittelet, että joku kirjoittaa Tarja Turusesta. Nyt kyllä tuli paha. No ehkä siitä, että kun ihmiset kuulee mun laulavan ja esiintyvän, mikä ja mitä mä pystyn ihmisille antamaan siinä hetkessä. Että niin kuin esimerkiksi eilen tuolla Tapiolla-konsertissa, niin oli ihan äärettömän liikuttava hetki, että kun kappale muuttuu kappaleelta, tunnelma muuttuu kappaleiden välillä, niin mä aistin sen hetkessä yleisöstä. Niin sen mä haluaisin, että yleisö myös muistaisi minusta. Sen, että minkälainen artisti on ollut. Onko ihmiset pystyneet muuttaa sen suhtautumisen suhun artistina, kun sulla on niin se hevitarja on kaikkien muistissa vielä? Kyllä minä uskon, tiedätkö. Sitä mä oon aina toitottanut, että niinku, en minä pidä itteni hevilaulajana, enkä minä pidä itteni klassisena laulajana, että mä oon kaikkea siltä väliltä. Että sitä on niinku semmoinen joka päivä höylä ja sitä pyrin tekemään tulevaisuudessakin. Että se on taas niinku minun itteeni, että se pitää semmoisen mielen virkeänä, tiedätkö, että ei jumahan niinku yhteen paikkaan. Et sitä on päässyt tekemään asioita eri tavalla alusta lähtien, niin sitä niinku pyrkii tekemäänkin niitä. Niin ja sitten kuitenkin kun laulutyyli on sen verran persoonallinen ja tämmöinen tietynlainen, että onko sillä sitten loppujen lopuksi niin suurta merkitystä, että minkälainen rumpukomppi ja kitarat sinne laitetaan taustalle? Se pääsee, mutta kyllä siinä merkitystä on. Soundit pitää olla täydelliset. No sitä totta kai. Ei, mutta tosiaan tyylillisesti. Niin, tyylillisesti ihan totta. Onko se sellainen perfektionisti? Tai mikä on sellainen asia, että jos Tarja Turusen kanssa työskentelee, niin mistä työkaveris ehkä sanoisi sellaisen pienen valituksen sanan? Esa Nieminen muutaman kerran tuolla studiossa. No eikä se oli viitsinä, mutta Esa sanoi muutaman kerran, Tarja, elää viiti. Kun mehän valitin, että tämä on ihan kauheata kuultavaa. Oma ääni, se on sellainen, että sen pitäisi olla täydellinen ja kaikki virheet, minä kuulen itse tietysti kaikista parhaiten, niin Esa sanoo aina 1,000,000 kertaa, että lopeta. Voi, että olisi pitänyt olla videokamera tämänkin session aikana, että olisi saanut nämä kaikki Turusen kootut. Voi kamala, eihän tätä kestä kuunnella. On sillä bonusraidalla siellä CD-perässä. Niin, olisi pitänyt olla jo. Sun joulukiertue suuntautuu myös Venäjälle. Joo. Suomen lisäksi. Millaista fanipohjaa siellä on Tarja Turusella? Hyvin fanaattista fanipohjaa, että mulla on suuri ilo lähteä sinne kyllä nyt, että on monen vuoteen en ole päässytkään konsertoimaan sinne. Kyllä oikein kiva lähteä. Toimiiko siellä hommat ihan samalla tavalla kuin täällä? Ei. Ja kyllähän se on vähän semmoinen tietty silaus sellaista epävarmuutta ja valitettavasti. Mutta kuitenkin mulla on niin turvallinen olo, että siellähän on aina joku mies, joku leveäharteinen tuossa vierellä, että seuraamassa jopa WC:n ulkopuolelle saakka, ei niinkään sisälle. Mutta
todella niin turvalliseksi siellä olo tuntuu, mutta aina se on semmoinen, tiedätkö, maassa maan tavalla. Että se on ihan sama, jos minä menen tonne Ruotsiin maassa maan tavalla, Saksassa maassa maan tavalla, että niin kuin meillä Suomessa. Miten Tarja tähän loppuun vielä kaikkia kiinnostaa, että onko se mahdollista, että joskus vielä palaisit Hevin pariin? Hevin, kyllä varmasti, että kyllä minä tulen tekemään konsertteja, jopa vierailemaan joidenkin bändien kanssa tulevaisuudessa sekä sitten myös oman soloalbumin myötä, niin kyllähän toki ihmiset tulee sieltä kuulemaan jotakin elementtejä. Ei niinkään tästä sololevystä voi puhua, että siitä tulisi Heavy-levy, eikä myöskään klassinen levy, mutta elementein kyllä, että kyllä minä sinne vaadin tiettyjä juttuja, sellaisia rankkoja. Että ei nukahda kesken keikan. Ei. Ja kerro vielä tähän loppuun, kun olet julkaissut joululevyn, niin uskotko joulupukkiin? Aika paha heitti tähän loppuun. Heitti. Kyllähän me on sitä toitottanut. Sitten perheohjelmaa. Niin. Kauhea. Mutta kyllä me on toitottanut kovasti tuolla toisessa kotona niin Buenos Airesissa, että Suomesta tulee se oikea joulupukki. Sitäkö tai toitotusta kyllä kannattaa jatkaa. Niin, se niiden on uskottava. Se on korvatunturi. Ruotsikin aikoo lisätä Lapin markkinointia ja väittävät, ettei nyt vielä joulupukkia yritä viedä, mutta kyllä ne sen vie heti, kun ne vaan haluaa. Joo, näinkö? Ei. Me oletetaan, että myös Marcelo on tämän aatteen takana. Kyllä, näin on. Kiitoksia Tarja Turunen, kun kävit kylässä. Kiitos.